kokoilin taas vähän niinku tällaista pyöräilyvlogia tässä näin, että ihan extempore ollaan menossa Kapeen ja Santarille ja Hässään ja vähän kaikkea mahtavaa. Tästä päivästä tulee taas niin legendaarista. Joo, käydään ehdottomasti mäkissä, kato, sit me saadaan vähän lihotettua. Täällä on tietty taas näitä mun besuryhmään kuuluvia besukarhuja mukana. Tällaista vlogia täältä Vellan puistolle justiinsa menossa. Harmi, ettei mulla vieläkään oo sitä vitunksia omia, mutta nyt nähään. No niin, eli tässä on sitten saavuttu pitkän pyörällinenkin jälkeen. Näin nyt lenki, mutta silti. Anyway, ihanaan suomalaiseen S-Markettiin. Suomen suurin. Ja tykkään todella paljon näistä valikoimista sun muusta kaikista ihanasta. Kermaa! Voi mitään vapauttava fiilis vlogata täällä kerman keskellä. Nälkätaso on aivan jäätävänmoinen, joten sen takia lähdemme hakemaan tuolta mikropizzaa. Ja fantaekstikkiä. Koska Fanta Jonneus. Myöhemmin jotain drinkkejä katsotaan nyt. Siinä on ihanaa raakasta ravitsevaa jauhelihapizzaa. Siinä on aivan järkyttävästi novelleja, EDtä, kaikkea mahdollista ihanaa. Täällä limuja aivan järkyttävästi. Se on se juoma taivas. Siinä on sitä Fantojen Fantaa. Suomen yhdet parhaimmat irtokarkit löydätte tuosta. 4G kaikki nämä ei ollut muuten edes paha. Johan lähti nälkä, mahtavaa. Ja Rue Fanta Jonne, #2 on tässä. No niin, mäkkärille sitten saavuttu. Rahat meni burgeriin tietenkin. Kevyen liikenteen silta oli sitten valitettavasti rekkaassa. Tällaisen kaunokaisen minä sitten bongan Sinisittarista. Joo, oli vähän niinku heinäkuun kunniaksi ollaan tällaisella ihme laiturilla. Jossa. Ja nyt sitten vaan lähdetään tänne Porvoon jokeen. Ei tosin mennä uimaan ihan vielä ainakaan, mutta 14. päivä tuli käytyä. Tästä näin! Tää on hyvää! Maista säki! Moi moi! Täällä laiturilla ihanasti otetaan tällaisessa hyvin pilvisessä kelissä aurinkoa. Tosin aurinkokin välillä näyttäytyy toivottavasti edes kohta. Jädellä laiturilla. No niin, moro, eli kesä 2015 Santarikauden avaus. Haluatko metrosta niin kuin näette? Ensimmäistä kertaa sitten 2.9. joten. Ruum hyppy! Arvosana veden lämmölle 5/5! Meepä vielä kerran. Hyppää vaikka tästä josta. Ok, no vedetään osta. Hyttäsessä testissä Santarin pomppulauta. Vedä voltti. Voltti. Sinne meni. En tiedä, ihan ok oli. 4/5. No ei. 3.5. Meetkö vielä? Mennään vaikka. Nyt sä meet kakkosesta. Okei, testataan vielä kakkonen. Siitä kaupan päällisiksi. Perussettii toikin. 360 trickshot veteen. 4/5. Itse näistä Santari-avauksista. Nähdään taas. Moi. Ja tähän loppuun vielä yksi maista. No niin, ja hei ja tervetuloa taas uuden videon pariin. Olen jälleen kerran kavereiden kanssa saapunut tänne Runebergin puistolle. Juuri äsken kävimme Sittarissa häröilemässä, ja kappas vaan, mitäs me sieltä sitten tänään oikein löysimmekään. Oho, tämä olikin väärä tuote, anteeksi. Siis, tehän näytä kuulet, että ES on juuri vähän aikaa sitten tehnyt uuden energiajuoman. Ja tänään myöskin meillä oli sitten testissä ES Juiced Energy Drink. Aika lailla samannäköinen purkki kuin aiemminkin, mutta vain eri teksti. Mutta nyt sitten vain taas eeppinen korkkaustyyli. Jaha, ES on saanut sitten uuden värin. Se ei olekaan enää keltaista, vaan jonkin sortin liilahtavaa maista. No maistetaan sitten. Olepas muuta järkyttävän hyvän makusta. Todellakin berry flavor. Sehän se tässä juurikin maistuu. Ei, järkyttävää. Scheisse. Jonnethan antaa tietenkin ESL:lle arvosanaksi 5/5. Taas on sitten yhtä uutta suomalaista kautta Suomessa myytävää juomaa testattu. Olen pahoillani, että tästä taas tulee Euroshopper-aiheinen video. Mutta se oli sen arvoista. Kiitos kun katsotte videon. Tykätkää ja tilatkaa, jos ette ole sitä vielä tehneet. Ja se sitten ensi videoon. Moro.